Päivää! Moro. Auto tuli. No niin. No niin, käydään katsomaan LED-mainoksella. Ovat laittaneet vähän se autoon teippiä. Jokohan sen kohta saisi pois. Siinä on vielä pikkusen huomenna kulumat pitäisi säätää. Tänään on tiistaipäivä, niin perjantaina oli kulma se nuotitus. Saa nähdä mitä siitäkin tulee. No tulee mitä tulee. Nähdään vähän reitti ainakin alakuussa. Kai se muistiinkin jää jonkun verran sitten pahat paikat sieltä. Mutta minä kurvaan tuon LED-mainokselle. Mä yritän ottaa vähän video siitä. Minä olen teipannut sen sillä, niin saadaan siitäkin matskua. No niin, nyt tuli autoteippaukset ja kävi hakemassa sen tänään ja en tiedä, minun mielestä tuli ihan siisti, tuli tuo LED-mainoksen näköinen, joka sen teippasi tuolla takana. Sitten siihen tuli tuo korjaamon mainos ja toisella puolella on tuo varaosaliikkeen mainos. Korjaamon ykköset ja täällä on varaosaykköset.fi, sieltä saa hyvin varaosia henkilöautoihin ja uskon, että on ihan halvaa hintaakin. Sitten on Ranove vielä tuolla ja mun mielestä tuli ihan siisti. Nuo puskurit me joutaan vielä fiksaa ja maalaamaan, millään kerinnyt, enkä kautta viihtynyt niitä ruveta laittaa, niin se eteipannut, kun se sanoi, että ei olisi pysynyt niissä kunnolla, niin me vetään siihen musta maali sitten päälle. Huomenna laitetaan tuota auto. Öljyt vaihdetaan vielä, pohjapanssarin lyö vielä kiinni tuolta kunnolla. Se takaosa jäi kiinni, mitä laittelin silloin aikaisemmin tältä puolen tuolta. Tuolta takaa. Sittenpä se tuota todennäköisesti hissataan trailerille ja hyvä varastosta penkaseen vielä siihen vararenkaat mukaan. Penkit laitettiin ja sisältä pestiin. Varusteet katsottiin, että kaikki on ok. Näytti olevan kaikki ihan fiksusti ja viimeisen päälle. Ne on pakattuna sinne. Sieltä ne löytyy. Eli keskiviikko, huomenna on torstai. Sitten perjantaina lähdetään sinne nuotille. 10 aikaan tuli sieltä info, että pääsee ajamaan sitä nuottia tekemään. Vähän jännittää, miten se tapahtuu. Jos jollakin on antaa jotain vinkkejä hyviä siihen, niin kirjoittakaa vaikka alas kommentteihin. Se on aina helpompi sen jälkeen lähteä tekemään. Ei tarvitse keksiä itse uudestaan. Perusperiaate myö tiedetään, mutta se, että minne on oikea ja vasen, niin siihen pitää vielä keskittyä. Mutta huomenna voi ottaa päivällä videoa tuossa työlomassa, laihan ne öljyt ja laitan sen panssarin, niin katsotaan, jos siitä saisi jotain videoa vielä sitten. Mutta ollaan ihmetyksessä.